Kaamosmasennus ja siitä selveytyminen. Syksyn ja talven lähestyessä moni huomaa mielialansa muuttuvan. Päivät lyhenevät. Valon määrä vähenee ja arki voi alkaa tuntua raskaammalta. Tätä ilmiötä kutsutaan kaamosmasennukseksi eli kaamosoireiluksi. Se ei ole merkki heikkoudesta, vaan täysin ymmärrettävä reaktio elimistön haasteeseen sopeutua pimeyteen. Tämän videon tarkoituksena on tuoda selkeyttä siihen, mistä kaamosmasennuksessa on kyse, ketkä siitä kärsivät, ja ennen kaikkea tarjota käytännöllinen omahoito-opas helpottamaan oireita ja vahvistamaan hyvinvointia talvikauden aikana. Ketkä kärsivät kaamosmasennuksesta? Kaamosmasennus voi koskettaa ketä tahansa, mutta kaikkein yleisimmin sitä esiintyy aikuisilla, erityisesti 20–50-vuotiailla. Naisilla, jotka tilastojen mukaan kärsivät siitä useammin kuin miehet. Henkilöillä, joilla on taipumusta masennukseen tai mielialan vaihteluihin. Ihmisillä, jotka asuvat pohjoisilla leveysasteilla, kuten Suomessa, Ruotsissa ja Norjan pohjoisosissa. Kaamosoireet ovat siis tavallisempia niillä alueilla, joissa talvet ovat pitkiä ja valon määrä vähäinen. Miten kaamosmasennus ilmenee? Oireet voivat vaihdella lievästä voimakkaaseen, mutta yleisimpiä ovat väsymys ja uupumus, joka ei helpotu levolla. Unen tarpeen lisääntyminen. Makean nälkä tai lisääntynyt ruokahalu. Hiilihydraattien himo. Mielialan lasku. Alakulo tai ärtyneisyys. Toiminnan aloittamisen vaikeus. Asioiden välttely. Keskittymisvaikeudet ja sosiaalinen vetäytyminen. Kaikki eivät koe kaikkia oireita, mutta useamman samanaikainen esiintyminen talviaikaan voi viitata kaamosmasennukseen. Kuinka yleistä kaamosmasennus on? Arvioiden mukaan Suomessa noin 10–30% ihmisistä kokee lieviä kaamosoireita. Varsinaista kaamosmasennusta esiintyy noin 1–5% väestöstä. Pohjoisessa oireilu on selvästi yleisempää kuin Etelä-Euroopassa tai päiväntasaajan seuduilla. Kaamosmasennus on siis Suomessa hyvin tuttu ja yleinen ilmiö. Et missään nimessä ole sen kanssa yksin. Omahoito-opas. Selveytymiskeinoja kaamosmasennukseen. Vaikka kaamosmasennus voi tuntua raskaalta, on onneksi olemassa monia tehokkaita keinoja, joilla voit helpottaa oireita ja tukea omaa hyvinvointiasi. 1. Päivittäinen ulkoilu. Valon määrä on ulkona moninkertainen verrattuna sisätiloihin, myös pilvisellä säällä. Jo 15–30 minuuttia päivässä voi helpottaa oloasi huomattavasti. Paras ajankohta on aamupäivä. 2. Kirkasvaloterapia. Kirkasvalolamppu on yksi tutkitusti tehokkaimmista keinoista. 20–30 minuuttia aamuisin kirkasvalon äärellä voi helpottaa oireita jo muutamassa päivässä tai viikossa. 3. Liikunta. Kevyt liikunta, kuten kävely, venyttely, jooga tai uiminen, kohottaa mielialaa luonnollisesti. Jo pieni määrä liikettä päivittäin vaikuttaa myönteisesti. 4. Rutiinien ylläpito. Säännöllinen vuorokausirytmi auttaa kehoa sopeutumaan. Pyri heräämään ja nukkumaan samaan aikaan joka päivä. 5. Sosiaalinen yhteys. Vaikka olo vetäytyy helposti sisäänpäin, pienikin sosiaalinen kontakti voi helpottaa.
Ystävän kanssa kävelylenki tai kahvihetki voi tuoda lämpöä päivään. 6. Asian hyväksyminen. Kaamosmasennus ei ole sinun syytäsi. Oireiden tunnistaminen ja niiden hyväksyminen voivat vähentää stressiä ja syyllisyyttä. On täysin sallittua ottaa rauhallisemmin pimeän vuodenajan aikana. 7. Hyvinvoinnin pienet rutiinit. Kokeile sisällyttää arkeesi asioita, jotka tuovat valoa ja iloa. Lämmin juoma ja pehmeä valo aamuisin. Mieluisat harrastukset. Rauhoittavat äänikirjat tai musiikki. Kodin viihtyisyyden lisääminen, kuten kynttilät, valoketjut ja pehmeät tekstiilit. Toivoa on, valo tulee aina takaisin. Kaamosmasennus voi tehdä talvesta raskaamman, mutta se ei määrittele sinua. Pimeys ei kestä ikuisesti, ja sen keskelläkin sinulla on keinoja helpottaa oloasi, löytää rauhaa ja huolehtia itsestäsi. Valo tulee aina takaisin, vähitellen, päivä päivältä. Muista olla itsellesi lempeä. Mikään näistä oireista ei tee sinusta heikkoa, vajaata tai väärää. Sinä teet parhaasi ja se riittää. Ja vaikka talvi olisi kuinka pitkä, et kulje sitä läpi yksin.